Kyllä se mulla on lähtenyt siitä, että mä oon joskus lauantai-iltana, himas sitten ennen kuin oon lähtenyt ulos tai ainakin oon tsiikannut sitä World Poker Tour-ohjelmaa. Että mä katoin sitä ja mä tajusin heti, että tässä on niinku tämmöset vaaran elementit, että toi näyttää aika siistiltä. Ja sit siinä meni varmaan joku niinku puoli vuotta, niin sit yksi frendi tuli meille ja asensin sitten ensimmäisen tämmöisen nettipokeriohjelman ja se oli mun mielestä aika selvä laulu, että mä olin itse kesälomalla, niin mä pelasin siitä eteenpäin seuraavat 3 kuukautta joku semmonen vähintään 6 tuntia päivässä pokeri, että ihan semmonen lennokas startti, mutta se ensimmäinen kimmokka oli World Poker Tour TV-ohjelma. Mulla on valitettavasti semmonen duuni, että ne työajat ei ole joustavia. Et silloin kun mä oon töissä, niin silloin mä oon töissä. Et mä oon välillä kattonut näitä lottoja ja muita satelliitteja. Näihin isompiin, niin kuin VSOP ja näihin. Mutta sitten mä oon monesti aina huomannut, että mulla on jo duunia silloin, kun itse turnamentit pidetään. Että ei sitten ole tietenkään mitään järkeä lähteä edes pelailemaan niitä. Mutta olisi siis joskus hauskaa saada tämmönen päästä nimenomaan amatöörinä jonkun tuurin kautta johonkin tommoseen ison turnamenttiin. Pokeripöydässä näyttelemisestä, no okei, siitä voi olla hyötyä, mutta jos nyt ollaan ihan realisteja, niin todennäköisesti ei. Mutta semmosia muutamia etuja on. Esimerkiksi niin kun näyttelijät on tottunut siihen, että niitä tuijotetaan. Eli semmoinen niin kun se, että meiltä karkaisi reaktioita ilman, että me halutaan, niin on epätodennäköisempää kuin semmoiset ihmiset, jotka ei ole tottunut olemaan esillä. Ja ainakin Helsinki Freesoutissa mä huomasin, että kun mä saan joskus niin kuin suoraan floppasin melkein natsit, tai silleen, että floppasin jonkun täyskäden tai jotain muuta, niin mä omasta mielestäni pystyin puhisemaan ja viestimään sen, että mä oon erittäin epävarma mun kädestä ja sain ihmiset hakkaamaan kaikki sisään niin kuin muutaman kerran. Mutta tämähän on ihan spekulatiivista ja toisaalta nekin ehkä usko niiden käteen, ettei sitä tiedä vaikuttaako. Mutta kyllä musta tuntuu, että joissain ääritilanteessa siitä voi olla hyötyä. Sä pystyt peittämään tai antamaan jonkun semmoisen pienen impulssin, joka näyttää siltä, että se on virhe. Että sä yrität peittää, että sulla on huonot kortit, mutta sit se vaan karkaa. Who knows? Kyllä mä live-pelin ystävä oon. Että tosin siihen on ehkä vähän heikommat mahdollisuudet. Että käytännössä mä pelaan paljon enemmän netissä. Mutta live-pöydässä on kuitenkin se, siinä on se kanssakäyminen ihmisten kanssa ja se henkien taisto on jotenkin paljon enemmän läsnä siinä, että toinen tulee kylkeä silleen, että tuntuu, niin sitten se on hienoja hetkiä, siinä adrenaliini nousee. No tosi nousee kyllä netissäkin pelatessa, mutta joo, kyllä toi live painaa enemmän tässä vaassa. Paras saavutus on varmaan tuolla Puffin turnaus Ahvenanmaalla, mä olin 4. Sehän on hieno fiilis, sulla on semmoinen, siis sulla on konferenssihuone, missä on niinku satoja pelaajia ja muuta. Ja mun lähti se ihan hyvin liikkeelle, että mä sain pari vahvaa kättä. Ja voitin niillä semmoiset ihan ok potit. Ja sit sitä kautta sitten mä sain niinku niitä pöytäkretsejä aika paljon. Tai silleen, että sit pystyi heittämään sinne muutamat bluffitkin sekaan. Sit siinä Puffin turnauksessa oli semmoinen mukava detalji, minkä mä oon huomannut myös monissa muissa, että mulle tuli pöytään semmonen tosi flashy jätkä, jolla on niinku isot kaulukset ja kaikki chipit pyörii kädessä ja sitten ne omasta myös tehdään helvetin cooleja. Sitten mä niinku pelasin sitäkin vastaan niin silleen tosi tiukkaa ja kippasin helposti. Ja sit onneksi kävi niin, mitä venttasinkin, että sit tulee tosi hyvä käsi ja sit esittää taas heikkoa ja sit kaveri tulee sieltä ja lyö kaikki sisään ja sit pääsee siihen näpäyttämään. Niin. Mä nykyään suorastaan odotan, että kun tulee live-turnaukset, jos sinne tulee semmosia flamboyant hemmoja, jotka pelaa tosi aggressiivisesti, mä sanoin, kiitos, koska mä yleensä pelaan itse aika tiukkaa, niin sitten niin mun pelin kannalta on niin tärkeää, että siellä on tämmösiä crapshootereita, jotka sitten ampuu niin joka väliin ja jyrää, niin se on sitten se yksi sauma vaan, niin se on siinä, niin sit voi taas pelata tiukkaa pitkään, kun se on hyvä poti.
varmaan edelleenkin semmoiset konservatiiviset asenteet on sitä mieltä, että pokeri on uhkapeli ja sillä sipuli, mutta kyllä mä uskoisin, että, niin kuin, että noi ohjelmat on luonut sille paljon semmoisen positiivisemman imagon. Ja tota noin, niin mä en ole itse koskaan törmännyt ongelmapelaajiin. Niin kuin, että vaikka mä tuo, niin kuin, että on tullut pelattu aika paljon pokeria ja näin, niin mä en ole itse niitä koskaan nähnyt. Että sekin on mun mielestä niin kuin ehkä semmoinen vähän kyseenalainen alainen, tai ehkä sanotaan liialti niin kuin paisuteltu juttu, että tota, mun mielestä tästä pokerista on tullut semmoinen aika mukava harrastus, että aika paljon ihmisiä tuolla kadulla ja sitten niin kuin tavataan, puhutaan pokerista ja tavataan joskus pokerin merkeissä ja näin, että ihan hyvä meininki on. Me tehdään tällä hetkellä kaupunginteatterista ihan Saaralla Nikon kanssa semmoista Amerikan esitystä, joka on tosi kovatempoinen ja semmoisen niin kuin hyvä energiainen esitys. Dario Fo on tämmöinen juttu, se kertoo kaverista, joka pakenee inkvisitiota Euroopasta ja Amerikkaa ja näin päin pois. Me tehdään sitä tällä hetkellä. Ja sit mulla pyörii paritkin harjoitusta kaupunginteatterista, mutta tämmöisistä markkinointipoliittisista syistä, niin mä voin niistä puhua vielä ennen kuin niitä on. Sitten onko, että Anina Pekka Töpöhäntää me harjoitellaan, se on tota niin, tullut esiin. Ja sitten mä menen kesällä Turkuun tekemään Forum-nimistä juttua Sampalinan kesäteatteriin. Että tota, jos joku on Turussa, niin sinne vaan katsomaan kesäteatteriin.